pieni vanerin taivutuskokeilu meneillään. Hymeriin pitäisi saada taivutettua vaneri sinne alkovin etunurkkaan. Niin kuumalla vedellä kokeilin, että kastelen vaneriin ja sitten taivutan. Hyvin taipuu. 3,8 millinen vaneri. Kokeilin vähän niin kuin äärimmilleen, että koska se alkaa niin kuin halkeamaan, niin kyllähän toi tosta halkes, kun en odottanut kovinkaan kauan. Mä aloin heti taivuttaa, kun mä olin sen kastellut. Niin. Mutta hitaammin ja rauhallisesti, kun sen aloittaa ja pikkuhiljaa taivuttaa, niin sen saa halkeamatta. Ja toisaalta tollainen pien halkeama siellä nyt ei kyllä mitään varsinaista haittaakaan, mutta meneehän se tasaisemmin, jos ei se halkea, niin saa semmoisen tasaisen kaaren siihen, ettei siihen tule sellaista kulmaa. Nythän tuossa on tollainen pien kulma, kun se on nyt halki, niin se on vähän silleen huono, mutta ei se nyt mikään ongelma ole. Että. Mut joo, hyvin taipuu. Ei tarvi noinkaan paljon saada taipumaan. Tai en mä tiedä, ehkä suurin piirtein ton verran siitä jyrkimmästä kohdasta. Mut joo, tehtävissä on kuumaa vettä vaan ja hidasta taivuttamista. Ja sitten ton pitää antaa kuivua hitaasti, tai siis kuivua silleen, että se kuivuu tohon muotoonsa. Et nyt jos sen avaistosta muodostaa, niin se pyrkisi suoristumaan, joten mä ajattelin, kun on 1,5 metrin palo ja 1,5 metriä kertaa 1,5 metriä, niin kuormaliina ympäri. Sitten se pysyy siinä muodossa, tonne pihalle kun vie. Silleen. Suut nopeastihan se pitää sitten saada kuivaksi, ettei siihen ala homepilkkuja tulemaan. Sitähän me ei haluta. Mikä noilla naisilla on aina noiden tyynyjen kanssa, että niitä pitää olla 1,000,000 tyynyä. Mä lisäsin siihen yhden lisän. Niin. Se täyttää ton tyhjän kohdan. Ai. Ai. No niin, nyt on otettu vanerit lähestulkoon kokonaan. Mä eilen tossa otin projektin alle ja revin ton päätyseinän vanerin. Tuolta reunasta pitää vielä pikkusen ottaa ja tuolla on vielä tummanruskeeta tuolla nurkas. Ja sit ihan noi urat tuolta. Ne pitää kaivaa jollain. Varmaan tuolla monitoimisahalla pilkon sen raon sieltä, sen vanerin, mikä on siellä raossa. Ja sit imurin kanssa imuroin nöyhtät sieltä sitten pois samalla. Mä en viittis alkaa tuota eristettä kaapimaan irti sieltä. En tiedä, voisihan siihen sellaisen pienen viillon tehdä, muutaman sentin kolon. Täyttää sen sit uretaanilla lopuksi. Saa nyt nähdä, miten toi nyt etenee miten mä saan sen vanerin sieltä tuolla monitoimisahalla. Että toimiiko se mun idea, se ei välttämättä toimi. Niin sit joutuu leikkaamaan uretaaniin, että tekee tosta raosta vähän paksumman, että pääsee käsiksi tonne noin. Mut joo, siinä on nyt. Mä lähden nyt vaneriostoksille. Mulla oli tosiaan se vanerin taivutuskokeilu tuolla, niin saan hyvin ton päädyn taivutettua kyllä. Se taipuu helposti paljon enemmän taipuu. Ehkä jopa ilman kasteluukin taipuisi ton verran. Että
en tiedä kastelenko ehkä ollenkaan. 3,6 millinen Byggmaxissa myydään sitä. Se on 1,20 metriä kertaa 1,20 metriä kokoinen pala. Ja 3,6 milliä tosiaan paksua. Maksaa 25 € levy. Mä tarvin 2 sellaista levyä. Siihen tulee sauma keskelle kyllä nyt valitettavasti, että yhdestä palasta ei saa. Et vapaa-aikakomissa olisi myyty sitä oikeaa 3 milliä paksua. Eli se on 0,6 vielä ohuempaa. Se olisi 2,40 leveä. Se riittäisi. Ja sitten se on 1,20 korkea. Siitä olisi saanut yhdestä palasta, mutta mä nyt en tiedä, onko sillä nyt niin paljon merkitystä, onko siinä sauma keskellä vai ei, että niin kuin sen tukemisen kannalta, että ei se nyt ole sen tukevampi. Ei se nyt varmaan ole sen tukevampi. Mä en usko. 2 palasta tulee. Kuitenkin säästää 50 €, niin on se nyt kuitenkin sen verran paljon yhdestä saumasta. Ja tossa mulla on tämä ikkuna. Tää on tosiaan toi päätyikkuna sitten. Vähähän se on tällainen lörppä. Mutta siinähän se jäykistyy, kun se tonne sitten menee. Ja. Kun ei tuohon paksumpikan mahtunut. Tuo oli 4 millinen, mikä meni tonne uraan ja se meni tosi tiukkaa sinne. Ja sinne pitäisi vielä saada massat väliin. Toi on siis nyt vaan kokeilumielessä laitettu tohon ilman mitään massoja. Mä laitoin sen vaan niin kuin, että miten se istuu ja kuinka lörppä siitä tulee ton kumin kanssa. No on se aika lörppä. Nyt mun pitää ottaa se pois. Sitten tietysti ottaa, että se on läpinäkyvää, kirkasta, UV-suojattua polykarbonaattia. Niin tietysti noin suojamuovit sitten lopuksi ottaa irti myös ja sitten se massa laittaa. Butyylimassan mä varmaan sinne väliin laitan ja toi pitää katsoa, että se on toi punainen teksti ulospäin, mikä on punainen teksti tuossa suojamuovissa nytte. Niin se pitää katsoa, että se puoli tulee ulospäin, koska se puoli on UV-suojattu tosta polykarbonaattilevystä. Se on jännä, että se ei ole molemmilta puolilta, vaan se on vaan toiselta puolelta UV-suojattu. Kyllä mä luulen, että se tos, kun se aika tiukkaa tulee kuitenkin tonne ikkunaan, että se siitä sen verran jäykistyy. Ja sit kun ne massat on siellä välissä, niin kyllä mä nyt uskon, että se tiiviinä pysyy. Ajoviima, tuulihan siihen ottaa jonkun verran, että miten se elää sitten. Että no se on nyt sit vähän, se on nyt sit vähän kysymysmerkki tulevaisuuteen, mutta pitäähän tulevaisuudessa ja elämässä vähän kysymysmerkkejä ollakin aina, että eihän siitä mitään tuli. Jos elämä olisi pelkkää huutomerkkiä, pitää olla vähän kysymysmerkkejäkin välissä. Sitten mä ostan vähän sprayliimaa lisää, että mä saan toisellekin puolelle kankaan tohon ja revitään tosta vähän tapettia auki, tai siis vähän, vaan kokonaan tapetti pois. Ikkunan kehys ensin pois. Sitten toi joku vaneri, selkänojavaneri, mikä on tuolla seinässä, se pois. Sitten aletaan nykimään tapettia tosta pois. Varsinkin tuolta, no jokapa ikkunan ympärykseltä, sitten tuolta sängyn, niin tuolta päästä. Ja sitten täältä suihkun puolelta tästäkin päästä. Kyllä ne pitää saada tapetit pois. Näkee sitten sinne tapetin alle, että onko siellä homepilkkua vai ei. Että onko koskaan. Toi tapettihan ei kerro nyt tässä kohtaa, kun se ei kuprulla missään, ei ole mitään värihaittoja, niin ei tiedä, että onko homepilkkua tapetin alla. Tuolla nimittäin oli silleen monessakin paikkaa, että tapetin alla, siellä oli kyllä muutenkin kosteutta sitten kyllä, mutta tapetin alla ne homepilkut vasta oli, että ei se siihen tapetin pintaan se home ole tarttunut oikeastaan missään näissä kohdissa varsinaisesti. Että se homepilkku on ollut siellä tapetin alla siinä vaneripinnassa sitten. Niin sen takia hyvä ottaa pois, vähän katsella sieltä sun täältä ja sitten sprayliima ja kangas, kuten tässäkin. On kiva, ääntä demppaa kivasti.
niin ajonaikaista ääntä kuin muitakin möyhintä-ääniä sitten täältä. Koiran karvatkin kivasti tarttuu siihen sitten, niin Sofia pääsee imuroimaan. Ei tule silläkään reissussa sitten tylsää, kun vähän mitä imuroija. Se on kova tyttö imuroimaan. Sitten mä tajusin tuossa, että tuolta alkovista toiselta puolelta puuttuu tää ikkunan kehys. Tää alkuperäinen leveä ikkunan kehys. Että jos jollain on alkovin pikkuikkunan kehys, niin yhden tarttisin. Siellä oli siis vaan tällainen soliferimalli. Eli siellä oli nämä tällaiset alumiinikiskon palat nurkissa ja sitten nämä peitelistat tulee siihen päälle tuohon uraan. Solifereista taitaa ainakin olla vanhoissa solifereissa tollaiset ikkunat. No, mutta kyllä mä ton kehyskotelon haluaisin niin kuin tuolla toisellakin puolella. Se on paljon siistimpi kokonaisuus. Mä en tiedä, onko toi koko ikkuna. Joo, toi koko ikkuna. Siinä on erilaiset noi lukitusjututkin. Ne on toi taitaa olla joku soliferin ikkuna. Eli siihen on ikkuna vaihettu. Tuolla toisella puolella on erilaiset toi niinku lukitussysteemi ja toi iskuvaimen niinku toi mikä toi nyt on toi lukitusjuttu, että se pysyy auki. Erilaista. Tuossa on eri ikkuna. Eli tarvitsisi siis koko ikkunan, ei pelkkä kasetti, vaan koko ikkuna, koska toi kasetti, noi kiinnityspisteet ei välttämättä mene kohilleen. Että joo, ei ne kyllä taida mennä. Onhan se itse asiassa ihan eri kokonenkin. Se on paljon korkeampi ikkuna, kun toi Hymerin alkuperäinen on kapeampi, matalampi ikkuna. Tossa on enemmän niinku ikkunapinta-alaa tossa Soliferin. Joo. En tiedä, onko se muuten ihan eri kokonen muutenkin. Ei se kyllä se taitaa saman kokonen olla toi kehys. Siellä on enemmän tyhjää tuolla Hymerin ikkunan ylä- ja alapuolella. Joo. Kyllä tuo reikä taitaa olla samankokoinen, mutta joo, yksi tollainen ikkuna tarttis. Olisi se kiva, kun ne olisi samat. Ei tossa mitään vikaa ole siis, mutta olisi vaan kiva, että se sisäpuolinen kehys olisi sitten samanlainen. Näin. Mut joo. Nyt pitäisi. Ja nyt kun mä oon ottanut tuolta noi märät vanerit ja rimat pois. Sekä mä otin, täällä oli näitä verhoja ja jotain. Mä vein ne lahot, vanerit ja verhot tonne kierrätykseen, niin, eli polttopaikalle. Nyt täältä hävisi haju. Se ei ollut homeen haju, se oli mökin haju. Se on eri, se ei ollut homeen haju. Lahopuu on eri kuin homeen haju. Sellainen mökkimäinen. Hajut on hävinnyt, kyllä. Nyt on hajut hävinnyt. Mä vähän mietinkin, että kun mä revin aika paljon ja täältä otin märkiä vanereet pois ja sitten tuoltakin jonkun verran otin, mutta siellä tietysti aika paljon vielä jäi jäljelle. Haju ei vähentynyt. Mä mietin, että ei hitto. Entäs jos se haju tuleekin jostain muualta? Että se tulee tuolta plus jostain muualta, kun se ei tuntunut vähenemään se haju. Mutta nyt, kun mä oon ottanut tuolta kaikki pahimmat pois, niin nyt se haju on hävinnyt. Nyt tää ei haise enää. Nyt tää on nyt tää on raikas uusi Hymer. Ja se on erittäin positiivinen ja mieltä ylentävä tieto. Nyt lähdetään Pykmaksiin. Lähdetäänkö Lahteen? Lähdetään. No tuu. Sä oot mukaan. No haluun. Tule. Hymerin penkki, se odottaa vieläkin tässä asennusta. Toinen penkki on kyllä jo paikallaan. No ei se ole paikallaan, se on irrallaan siellä. Mutta joku päivä. Ja tuolla on Litimen akku, 200 ampeerinen Litimen litium-akku, joka tulee sitten mulle Hymeriin. Kyllä. Oispa jo siinä vaiheessa pääsis asentelemaan noita kaikkia sähköjuttuja, aurinkopaneeleita ja lataussäätimiä ja ajonaikaisia latauksia ja muita systeemejä. Ja
vitsi kompressori jääkaappiin. Sitäkään en ole vielä ostanut. Ihan vaan sen takia, että no en vain oo ostanut. Mä laitan kenkiä kuin pienet lapset. Sprayliimat. Sprayliimat. For Connecti tarvitaan nyt. Ontas mä siihen. No kyllähän tätä menee. Kyllähän menee. Jätään nyt 5 purkkia. Denver MCR 50 Mark 3 LP retrosoiti. Onpa muuten komea. Siinä olisi tää Jingli 400 wattinen Full Black Mono Half Cut aurinkopaneeli 59 € tällä hetkellä 25% alennuksessa. Toi tulee mökille, katolle. 400 wattinen, se on aika sopiva mökille pikkukäyttöön. 20 ampeerin Victronin MPPT lataussäätimellä. Se on ihan hyvä. Riittää mökki käyttää sekin lataussäädin, kun mökillä ollaan viikko ehkä, niin ja sit se on taas kuukauden käyttämättä, niin se kyllä ehtii pienemmilläkin vehkeillä niin latautuu hyvin. Vaikka olisikin 20 ampeerinen lataussäädin, niin se riittää kyllä. Riittää kyllä sille, ja 400 wattinen paneeli on oikeinkin sopiva, kun on 100 ampeerinen litiumakku. Mutta nyt mä tarvin butyylimassaa. Caravanarin ehkä yleisin aine Caravanarin hommissa, butyylimassa. Sikaflexi. Tossa on muuten poluuretaanin poistajaa, että jos uretaanivahtoa tarvii poistella, niin tässä on tällaista spraytä. Mä mietin, että pitäisköhän mun ottaa. En tiedä kyllä. Mutta tiedoks vaan. Uretaanivahtoakin vähän sen tarvii. Sängyn pohjaa sinne uusiin saumoihin sitten. Mitäs muuta? Ja sä järjestelet niin. Mä tässä joutussa niin vähän järjestelen niin koppuun. Nyt ei pitsekaisin. Niin. Jonkunhan ne on nätisti. Niin, nätisti riviin. Tarvitaanko mä kärkkäiseltä nyt muuta? Ei mä varmaan täällä ei vissiin vanereita myyä ohuita ainakaan. Ei muuta kuin mennään Byggmaxiin hakemaan vaneria sitten.
Vitsi kun nyt ois tää Fretzerin jääkaappi alennuksessa 399. Tämähän mulle tulee sitten hymeri. Bluetoothilla ohjattava 12-volttinen kompressori jääkaappi. Pitäis mahtuu vanhan Electroluxin kaasujääkaapin tilalle ihan justiinsa. Just eikä melkein. Se on kyllä hyvä tollanen kompura jääkaappi nykyään. Tää on mikäs malli tää on? Tää ei oo. Tää on se 65-litrainen versio. Vissiin. No. Siinä on sitten näyttö. Tässä on vissiin joku digitaalinäyttö. Tulee tohon ja plussaa ja miinusta. Ja joo, tää on tää 65-litrainen versio. Sekin on tietysti ihan hyvä, mutta se on niin paljon pienempi tavallista kaasujääkaappia, siis korkeudeltaan. Sinne jää varmaan noin paljon tyhjää sinne. Tuo 85-litrainen on paljon sopivampi siihen kohtaan. Täällä ei nyt valitettavasti aja olla avonaista pakettia. No ei ole nyt esittelykappaletta Fretzerin kaapista, niin ei voi nyt esitellä teille, mutta Fretzerillähän on tosiaan näitä eri kokoisia. On näitä arkku. Tää on tällainen mini. Mahtuu sinne ehkä just sixpacki. 199. 9-litrainen. Sitten on 18-litrainen. 269. Tässä on joku, mikä ihme tää on? Tässä on. Tää on tällainen niinku vetolaatikkomalli. Ihan niinku tulee tällainen niinku ravintolan vetolaatikko mieleen. Byggmax. Tuon Byggmaxilla, Lahden Byggmax. Täällä pitäisi olla siinä kovapuuvaneri 3,6 milliä, metri 22 kertaa metri 22. Siinä se on. Ei oo ohuempaa. Eikä se nyt oikeastaan tarvikaan. Isompi se saisi olla, mutta sillähän ei minkään voi. Sitä otetaan.
Miten nää tuntuu mahtuvan Ford Focukseen paremmin? Vai muistaaks mä vaan väärin? Onko ne ihan sama? Siis kokoisia? Onko ne saman kokoisia? Oh. Eikö ne mennyt Focukseen paljon? Niin, onko se... Onks Mersun mukaan kapeampi kuin Focus? Pakko mitata, kun mennään kotiin. Niin. Onko Mersu sittenkin pieni? Ne on nää C-mersut, tällaisia pikkusia. Pitäis olla E-mersu. Ei toi äskenen liinoilla taivutushomma ei oikein toimikaan. Me laitettiin tähän, ruuvattiin tällainen lankku tähän pitämään tätä. Ja nyt me otetaan tuolta sitten kampeamaan sitten. Tuolla on lava kampeamassa ja sitä sitten työnnellään. Mulla on tässä tällä on joku höyrypesurihässäkkä, niin kuumaa höyryä sit mä lämmittelen tätä ja katsotaan miten se lähtee tosta taittumaan. Kun tää taivutustekniikka taivuttaa niinku koko vaneriin ja kun sitä ei koko vaneriin tarvitse taivuttaa vaan yksi suunnilleen vaan siinä pitäisi saada 90 asteen kulma tuohon puoleen väliin vaneriin. Jyrkkä kulma ja sit loput pitää olla suoraan. Niin tää nyt taivuttaa vähän niinku koko vaneriin, niin se ei ole kovin hyvä idea. No niin, siinä se nyt alkaisi olemaan. Se on viimeisessä venytyksessä. Laitoin vielä mustekalat tuohon vähän venyttämään sitä vielä. Siinä se alkaisi olemaan alkovin muoto. 90 astetta siitä piti saada ja tossa on nyt vähän ekstraa vielä. Niin saan sen nurkkaosan hyvin liimattua sinne ensin. Niin eiköhän se siitä. Ja tällainen viritelmä meillä on tässä Eurolavoista tehty. Ihan ehkä olosuhteisiin nähden paras viritelmä, mitä me nyt tässä keksittiin. Että toi kuuma vesi on vähän nyt se ongelma meiltä tässä ollut, että miten mä kuumaa vettä siihen saa, kun ei ole mitään höyrystimiä, höyryhuoneita tai mitään höyrylaatikoita, mitä normaalisti käytetään. Niin toi nyt on aika lelu tollanen höyrypesuri. Sieltä ei oikein kuumaa höyryä tuu tosta laitteesta. Kättä pystyy pitää 20 sentin päässä, niin ei se oikein. Sitten mä kokeilin kuumailmapuhallinta. Sieltä tulee ainakin kuumaa, mutta se sitten siinä on ongelma se, että se sitten taas kuivattaa ton kaiken veden tosta, että kun se pitäisi olla
kuumaa vettä, kiehuvaa vettä oikeastaan, niin sekään ei oikein sit toimi, että kuivattelee niitä vesiä pois. Sitten se on kuuma, mutta kuiva. Ja sitten taas vettä, kun kuumaa raanavettä laitettiin, mutta ei sekään nyt enää tässä, ei se nyt pysy kuumana kuin sen pienen hetken, niin sekään nyt sitten ei oikein toimii. Ja silleen, niin ihan vaan nyt vettä ja taivutusta, niin kyllä se siitä antautui pikkuhiljaa. Aina pikkusen työnnettiin noita eurolavoja enemmän ja enemmän, niin eikä rutinaa kuulunut juurikaan, että ihan hyvin se siitä taipuu toi 3,6 millinen koivuvaneri. Sitten olisi vielä toi toinen vaneri tuolta. Taitaa jäädä huomiseen tai ylihuomiseen. Tämän pitäisi nyt antaa kuivua tässä muodossaan, niin sitten se pitäisi jäädä siihen suht hyvin paikalle. Tuskin se nyt ihan tuohon muotoonsa jää, mutta eiköhän se auta sen verran pikkusen tuossa asennuksessa, että vähän on sitä muotoa siinä. Niin saa nyt nähdä. Ja sittenhän on se vaihtoehto, että jos ei se meinaa sinne sit asettua, niin sit mä vedän vaan pitkittäin sen poikki ja teen sellaisista 5 sentin sliceista sen mutkakohdan sinne. Että sehän on tietysti se helpoin tapa, mutta olisi se kiva, että se olisi yhtenäistä vaneria mahdollisimman paljon, niin se sitten tukiskii vähän sit keulaa. Että eihän tuossa ole mitään, tuossa on aivan siis mitättömän ohut ulkopelti ja sitten on vaan uretaani. On se sentään muotoonsa pursotettu se uretaani noissa hymereissä, että se on ihan hyvä, mutta ei se nyt kovin niinku kolarivarma ainenkaan ole. Että niin siinä mielessä olisi hyvä saada yhtenäistä vaneria sinne mahdollisimman paljon, että saisi sitä tukea sinne sitten, mutta ne on noita pikkujuttuja, että pääasia, että nyt saa jotain vaneria sinne sentään, niin lähdetään nyt siitä liikkeelle. Sofia otti tänään tuosta kuskin puolen seinästäkin tapetit irti. Ihan vaan, että nähdään, että missä kondiksessa toi vaneri on. Vaneri on ihan hyvässä kunnossa. Ei ole ikkuna vuotanut. Et tuoltahan se on sitten tuolta nurkastahan se on tuolta niinku. Sehän oli tuolta sängystä jo, näky selkeästi, että se oli tonne alanurkkaa kosteus päässyt ja se on tuota reunaa sitten tuota nurkkaa pitkin valunut alas. Ja tuolla alhaalla on pien läntti sitten. Hometta siellä ei oo, että siellä on vaan näkyy tollanen, vähän kuin joku olisi kussu seinää, että sellainen ihan kiva. Mukava keltainen läntti, mutta ei ole homepilkkuja, että enpä taida, ehkä saatan kloriittia vähän sinne suihkuttaa, mutta enpä taida muuta tehdä. Vedetään kangas siihen päälle ja ikkunan karmit sitten takaisin, niin se on hyvä.
Ja tuolle alkovillahan mä en tänään tehnyt nyt vielä mitään. Käytiin kaupassa ostaa liimoja ja muita. Ja sitten ton ulkopuolen luukon fiksasin ja mitäs muuta. Niin niitä vanereitahan mä sitten taivuttelin. Huomenna jatkuu vanereiden taivuttelu. Mitäs mieltä sä oot, sataako se vettä?